korvistaan pelaamaan. Lähdetään seuraamaan Laustojen PS Pro Tourin finaalikierrosta ja kärkiryhmää. 2 kierroksen jälkeen kilpailun kärjessä Heinolla on LDGn Pasi Koivu, toisena Porin Mustavariksen Matias Söderström, sitten Turun Seiskakon Kimmo Ripatti ja neljäntenä Nummela on Frisbee-seuran Teemu Nissinen. Lähdetään ykkösväylältä, joka on 130-metrinen par 3 reilu ylämäkeä. Todella herkkua, kun tästä ottaa pirkun. Itse asiassa koko kisan aikana tuli vain 1. Pasilta hyvän näköinen avaus keskelle väylää. Matias hakee matalampaa linjaa, mutta suuntautuu heitto liikaa vasemmalle ja jää sinne kakkosväylään suojaavien puskiin. Ei tietenkään voi olla kovin tyytyväinen heittoonsa. Harvakseltaan kilpaileva Kimmo teki aivan huikean tuloksen kakkoskierroksella. Kierrokseen mahtui jopa 1 holari ja on nyt kärkikortissa. Myös vähän suuntautuu vasemmalle avaus ja siihen samoihin puskiin, mutta sen verran korkeana, että saattoi mennä läpi. Sitten Teemu Nissinen, joka on koko kauden ollut oikeastaan kisassa kuin kisassa ihan kärkipäässä. Tällä väylällä, kun on keskellä vaan tuo aukko, mistä pitäisi osua, niin ei oikeastaan ole merkitystä, onko oikeakätinen vai vasenkätinen. Molemmille vaikea väylä. Teemulta ihan hyvän näköinen avaus. Mukavaa. Matiaksella ei ole matkaa korille kuin ehkä 60 metriä, mutta ei ole mikään helppo paikka heittää. Että ensin noin puskat edessä ja sitten on vielä kohtaisen korkeat puut, josta yli Matias koittaa peukkuupsilla. Hyvän näköinen suunta, mutta vähän jää vajaaksi. Ja toi ylämäki putti jäljellä, ehkä 10 metrinen. Kimmo pääsi puskien toiselle puolelle, joten siitä pääsee pikku forenepillä korille. Ja hyvä heitto. Pasi on avannut niin pitkälle, että pääsee jo selkeästi kokeilemaan puttia. Olisiko tosta sellainen reilu 20 metriä. Ei tosiaankaan mikään helppo putti, mutta Pasille ihan rangeillä. No sen verran kuitenkin ylämäkeä, että ei oikein saanut kuitenkaan tarpeeksi tehoja. Teemulla samanlainen putti toiselta puolelta, sama etäisyys. Saa vähän korkeutta lisää, mutta ei sekään ihan jaksa korille asti. Sitten Matias pari metriä lähempää. Sama homma, vajaaksi jää. Kimmollakin jäi kuitenkin vielä toinen kutkuttava vajaan 10-metrinen ylämäkiputti paariin. Mut hienosti uppoo. Hyvä putti ja hyvä aloitus kierroksella. Teemulle jäi vaan pari metrinen nostopaari. Samoin Matiaksella oli bogiputti. Ja sitten Pasille kans nostopaari. Kakkosväylä 120 metriä alamäkeä, eli mennään käytännössä ykkösväylää vastaan toiseen suuntaan. Greeni on aika liukas ja siihen kun osuu lähellekin korjan, siitä voi vielä skippailla aika kauas. Monet hakee isolla hyssällä tuolta oikealta puskien päältä. Sinne se Pasikin hittonsa laittaa. Näyttää ihan mallikkaalta linjalta ja hyvin lähelle korjaa se putos. Kimmo lähti vähän liian varovaisesti, eli nyt tullaan jo selvästi korista vasemmalle ja tosta voi ottaa vielä isot skipit sinne ykkösväylän puolelle. Teemulle vasurina ehkä jopa vähän helpompi, tosi sitten ihan lopussa on pari puskaa, joihin voi heitto jäädä. Mutta oikein hyvän näköinen, just siitä puskien edestä tuli korille. Tietysti sielläkin on sitten skippivaarat vielä ja korista oikealla on sellainen pieni oja. Matiaksella aika korkean näköinen linja. Ei oikein päässyt tulemaan kiekko takaisin, että oliko vähän alivakaampi kiekko vai oliko sitten enemmän tuulta, joka painoi tänne oikealle. Siellä korista oikealta jonkun matka on sitten auttikin, mutta ei se ehkä ihan niin pitkälle kuitenkaan oikealle mennyt. Ja Kimmo on tosiaan siellä ykkösöllä aika keskelläkin puttaamassa. Varmaan reilua 20 metristä. Ei huono yritys ollenkaan. Ja Teemulla on skipannut sinne oikealle pikku ojaan. Ilmeisesti Teemun kiekko jää just siihen ojan reunaan, sillä tulkitaan, että voiko putata siitä ojan päältä vai pitääkö mennä siihen alas puttaamaan. Siltä näytti, että joo, tulkinta oli niin, että alhaalta putataan. Reilu 10 putti. Vähän oli puuta edessä ja ei ihan onnistunut. Eli Matiaksen kiekko oli kuitenkin lopulta feidannut ihan hyville paikoille, koska oli lähempänä kuin Teemulla. Ja sinnehän se uppoo, hieno birdie. Ja Pasi on tosiaan parkannut avauksensa ja nämä on helppoja hommia Pasille, ei varmasti tule missiä. No niin, sinnehän se meni. Pasi on Suomen paras puttaaja
Ei varmasti ole liioiteltua sanoa. Teemu ja Kimmo molemmat myös. Varmat paarit pois. Matias kuittasi ekan väylän boginsa toisen väylän birdillä, jotenka edelleen sijoitukset samat kuin alussa. Pasilla on nyt 2 heiton johto. Kolmos väylä, reilu 70 metrinen. Ensimmäinen Lausteen metsäväylistä on haastava, hyvä, lyhyt väylä. Pasi hakee tuosta kämmen ässää. Hiukan varovaisen näköinen, pikkasen korkea heitto ja siihen se tulee väylälle, mutta jää jonkun matkan lyhyeksi. Matiaksella sama suunnitelma mielessä. Sama juttu lähti myös korkealle ja osui siellä sitten vähän oksiin, mutta saattoi kuitenkin mennä sieltä läpi ja kiertää ihan viimeiset puut korille asti. Oikeakätisellä tässä fore on melkein ainoa, millä voi korille päästä, mutta backerilla voi kyllä pitää safetyllä väylää, mikä valitettavasti tällä kertaa jäi haaveeksi, ja kun katsoo tuota puurunkoa, niin on aika monta kertaa ennenkin jäänyt. Teemu sit vasurina vähän voi pelata hiukan erilaista peliä. Vähän käänsi liikaa yli ja osui sitten tuohon semmoiseen suoja-aitaan tuossa puolessa välissä väylää, mutta ei paha, koska kimpos kuitenkin väylää. Kimmolla sen sijaan on vähän troubleshottia enemmän. Hienon näköinen foreneppi, olisi ehkä kannattanut sitä avatakin sillä. Teemu pääsi sen verran pitkään, että pääsee koittamaan puttia roikottaa, mutta ei ihan. Pasi pari metriä lähempää hakeen parikymppistä Antsaa. Antsaa lähti, mutta ei ehdi palauttaa takaisin. Ja taisi mennä sitten muutaman metrin heti pitkäksi. Kimmolla mahis pelastaa paari vielä pitkällä putilla. Yhä sinne se uppoo, hieno putti. Selvästi on putti kyllä tikissä tänään. Askelet laskemalla taisi olla yli 10 putti. Ja tosiaan Matias oli päässyt sinne viimeisten puiden taakse, mutta tostakin on vielä 10 matkaa. Hyvä keskittyminen ja ei alarautaa ja se on se ilkeimpiä ääniä frisbeegolfissa. Pasille ei sitä paluuputtia ehkä 5 metriä, mutta ei näitäkään saa ottaa liian varman päälle, vaan kunnon keskittymisellä ja keskelle mukea. Kaikille par-kortti, joten Pasi jatkaa edelleen 2 heiton erolla. Sitten nelosväylälle yksi vaikeimpia alkupääväyliä, reilu 120 metrinen väylä, jossa on autti oikealla koko matka ja vasemmalla isot puskat. Pasi leittää tosi hienosti suoraa väylää pitkin ja sieltä lopussa feidaa vasemmalle. Jos pituus riitti, niin ollaan ihan korilla. Eli kori on ihan suoraan tiin edessä. Matiakselta samannäköinen linja, mutta ei tainnut kääntää ihan niin paljon yli, eli jää vähän sinne vasemmalle puskiin lopussa. Ja siinä tuli varmistus, että ei ihan väylään päätynyt. Kimmon avaus on niin matala, että osui tuohon ekaan puskaan vähän, mutta ei onneksi pilannut heittoa, vaan väylään pääty. Vasurille tää on hankala väylä, koska ei ole mitään hyssälinjaa, vaan pitää hakea hyzer flippiä. Ja jos ei saada tarpeeksi kääntää yli, niin sitten ollaan oikealta autissa tosi herkästi. Sitten Teemu taisi vähän manailla, että meniköhän auttiin. Kimmon lähestyminen, tosi hyvän näköinen. No vähän sinne vasuriin korista, mutta ihan selkeästi putilla. No, Teemu ei ollut autissa, mutta oli aika lähellä. Tää sieltä vaan helppo lähestyminen korin alle ja paari pois. Matiaksella tosiaan jäi vähän sinne vasemmalle puskan taakse. Mitä sinne oikein tapahtui? Ei oikein pelaajatkaan tajunnut, että mikä oli tilanne. Pasi puttaa hienosti sisään, mutta sieltä kuului jo taustalta vähän ennen, että asento virheili. Eli ilmeisesti oli ollut toi takajalka edistänyt ja joutui ottaa putin uusiksi. Tästähän ei tule rankkua, vaan Pasi ottaa uudestaan toisen puttinsa, joka sitten jää alarautaan. Harmittavasti, olisi ollut hieno birdie. Ja Kimmolta muutaman metrin paluuputti. Oksa painoi alas ja bogiksi meni. Eli Matiaksen putti oli vaan jäänyt matalaksi, ilmeisesti oli kaatunut sen putissaan se, joten siitä tuli paari. Tosiaan Kimmolle bogi. Muut otti paari, joten edelleen jatketaan samassa tilanteessa. Pasi 2 edellä Matiasta ja sitten Kimmoa ja Teemua 3 edellä. Mitään isoja muutoksia ei ole kokonaistilanteessa tapahtunut, mutta kuten näkee, niin tosi tasainen kisa, eli kuka vaan tuolta voi vielä 10 sisältä nousta vaikka kärkeen. Kakkoskohtissa Paju, Aulu, Salminen ja Stuur on kaikki pinnan alle 4 väylän jälkeen, joten ei ole kärjessä yhtään varaa löysäillä. Vitosväylälle tämä pelataan samalla lailla par 4 kuin pelattiin Eurotourilla eli preliminärissä. Eli avaus periaatteessa sinne normaalille korin paikalle 120 metriin, siitä ollaan sitten on mahdollisuus jatkaa putkeen. Ja Pasilla näytti hyvältä, näytti suurin piirtein just sillä vaan peruskorin paikalta. Matias lähtee selvästi enemmän vasemmalta alivakaammalla kiekolla.
Mut osuu tuohon isoon targettipuuhun. Siitä yleensä on silti vielä ihan pelipaikoilla. Vasemmalla tässä on autti ja oikeallakin, kun jos tarpeeksi paljon menee, Teemulla lähti niin korkealle, että siellä on hiukan vaara jo sinne oikealle auttiin. Kimmolla taas siellä lähti tosi paljon vasemmalta. Jos se ei tule takaisin, niin se jää selvästi vasemmalle OB-linjalle ja sitten joudutaan dropparille. Matiaksen lähäri sieltä puskasta pikku ufokiekolla. Eli ei Teemu ollut lähelläkään auttia, mutta kuitenkin reilusti oikealla linjasta, eli joutuu hakemaan iso hyssää, mikä itse asiassa vasurille ei ollenkaan huono, ja sinnehän se meni tosi nätisti ihan korin suuntaan. Kimmo on sisällä, mutta on pahasti puskassa. Sieltä lähestyminen tuohon aukon suulle, ja tosiaan Pasi on ihan täydellisellä paikalla, ihan sweet spotissa. Ei muuta kuin suoraa heittoa vaan korille. Tosi vähän nyt feidaa sivuun, mutta todennäköisesti silti on ihan siinä kympin sisällä. Matias on toisella heitolla hienolla ufo-lähärillänsä paikoilla. Ja tosi hienon näköinen ihan pillisuora heitto. Todennäköisesti aika lähellä koria. Ja taas joutuu Kimmo hakemaan pientä foreantsaa. Mukavasti lähteekin. Ja sinnehän se menee ihan puttipaikoilla. Pasilla jäi hiukan enemmän sitä puttia, että toi joutuu puttaamaan ton koivupinon yli tosta. Olisiko reilu 10 metriä matkaa. Mutta aika erikoinen puttipaikka ja puttiasento. Ja lähellä on, mutta ei aivan mene. Matiaksellakin on kuitenkin vielä useampi metri matkaa, ettei tosiaankaan mikään helppo putti. Mut hienosti uppoo, hyvä paari. Hyvä pelastus puskasta ja paari pois. Kimmolla ylärauta ja tulee takaisin ja vähän epäuskoisen näköinen ilme oli pelaajallakin, jos selostajallakin. Mut paluu putti melkein samasta kohtaa sisään. Ja Bogi ei oo paha tohon väylään. Teemun 5-metrinen birdieputti, mutta suoraan tolpassa takaisin. No sellaista se välillä on, ei aina kaikkia pysty hallittamaan. Kyllä se harmittaa, mutta ei siinä ollut pelaajan vika, että putti osui ihan käytännön täydellisesti. Vähän nyt meni huikea kakkosheitto hukkaan, mutta ei auta. Pasi ja Teemu ottaa siis paarit nostolla. Finaalikierroksessa jätettiin väylä 6 pelaamatta, eli siirrytään suoraan seiskalle, joka on tällainen 90-metrinen heitto pienestä taskusta ulos tonne väylälle. Puolessa välissä väylä on tämmöinen matala puska, eli hiukan korkeata joutuu heittämään. Ja Pasi hakeekin midrangella tuollaista kohtalaisen korkeata S-heittoa. Hyvä linja, mutta vähän vajaaksi jäi, eli tuosta jää aika pitkä putti, ja kun kori on pienen mäen reunalla, niin ei ole helppo putti. Matias hyvänä kämmeheittäjänä hakee tuolta vasemmalta fore-hysseen. Olisiko siinä tuulta, mikä painaa vähän vasuriin, kun ei tunnu tullut oikein takaisin. Teemu tietysti vasenkätinen, selkeä hysseheitto. Se taas näyttää menevän vähän oikealle, mutta tulee kuitenkin ihan tuon korin linjaan, että sitä pääsee ihan rohkeasti puttailemaan. Kimmolla hyvin samanlainen heitto kuin Pasilla, eli tommonen varmaankin midrangella korkea S-heitto, ja ihan hyvin tulee saman näköinen kuin Pasillakin. Tää väylä on yksi lausteen lyhyitä väyliä, mutta ei silti missään tapauksessa helppo, koska se korin paikka tekee siitä vaikean. Lisäksi tällä väylällä tuulee aika paljon. Matias tosiaan korista vasemmalla ja ottaa vaan varmaan päälle paari, eli puttaa korin alle. Pasi joutuu puttaan suoraan alamäkeen kohti. Ja vähän se tuuli ottaa sinne kiinni ja liidättelee, mutta ei liian kauas mennyt kuitenkaan korista. Teemu ottaa se syvän kyykkylinja ja koittaa saada vähän tuuleen liidätettyä. Ihan hyvän näköinen yritys, tosi hiukan korjaa ennen putoa. Kimmo myös suoraan alamäkeen ja tyytyy vaan ottamaan paarin, eli safetaa vaan korin alle. Ihan hyvä ratkaisu tosta. Siinä kun puttaa ohi pitkäksi, niin se on äkkiä 10-20 metriä siellä mäen alla. Pasille jäi sitä puttimatkaa vielä muutama metri, ja kun on vaikea koripaikka ja tuulee, niin tämmöisenkin puttiin otetaan kunnon keskittyminen, niin kuin pitääkin. Ja keskelle mukia, ammattimiehen toimintaa. Teemulla ehkä ei ollut ihan toi keskittyminen loppuun asti, kun oli vain 2 metriä matkaa, mutta kyllähän se sinne menee. Ja Kimmolle ja Matiakselle vaan nostot pois. Sitten kasiväylällä, joka on par 4 tuommoisesta rinteessä, koko matka mennä rinteessä, ja OB sekä vasemmalla että oikealla. Pasin aosta ei valitettavasti saatu videolle, joten vuorossa oli Matias.
matala fore, joka kääntää yli ja osuu tonne autin päällä tonne keloon ja jää sinne auttiin. Sitten heti perään Teemun avaus, joka näyttää todella pitkältä. Ja ihan sinne keskelle väylää tulee. Aivan huikea avaus. 192 metrinen väylä ja tosta ei varmaan jäänyt matkaa kuin 60 metriä. Ja Kimmolla taisi olla sama kohtalo kuin Matiaksellakin, eli osuu siellä vasemmalla puihin, mutta katselivat siihen malliin, että olisiko kuitenkin päätynyt sisälle lopulta tonne ihan vasemmalle alas. Matias ottaa ritiin, eli kolmosheitto lähtee. Ja tällä kertaa hyvän näköinen fore. Sinne ylös, mistä on ihan mukava jatkopaikka samanlaisella forella sitten toisella korilla. Ja just sellaista samanlaista forehysseä sieltä Matias hakeekin. Ja aika hyvän näköinen sinne väylällä oikeaan laitaan. Ja Pasi oli päätynyt aika lailla samaan kohtaan kuin Matiaskin. Eli vähän tuohon alarinteeseen. Siitä päkkärillä autin päältä sieltä liidattelee. Ja ihan tyytyväisen näköinen. Kimmo on siellä lähellä OB-rajaa vasemmalla alhaalla. Sieltä on mahdollisuudet pelata vielä korille. Ja hyvä hysse. Linja oli ainakin hyvä, mutta näyttäisi tästä, että hieman jäi vajaaksi. Teemulla tosiaan ehkä 50-60 metriä matkaa korille, eli tommonen 130 metrinen avaus keskelle väylää. Putterilla saa nepata lähestymisen. Vähän liikaa oikealle, mutta helppo putti. Kimmo jäi tosiaan hiukan lyhyeksi ja sitten joutuu taas pikkuforen nepillä laittaa puun takaa. Ei muuta kuin korin viereen vaan. Pasilla vajaa 10-metrinen ylämäkiputti. Ketju ja nuolee, mutta ei ihan. Osoittaa vaan, että on se Pasi ihminen. Joskus ei vaan saa. Matiaksella suurin piirtein saman mittaan, niin sitten suoraan alamäkeä kohti. Saa olla aika rohkea, kun tämän laittaa sisään. Mutta hienosti menee. Hyvin paikattu se avaukseni virhe. Teemulta helppo työ ottaa birdie pois. Tilanne tiukkenee. Pasi ei tietenkään toista missään, vaan tämähän menee 100% varmasti sisään. Juuri näin. Ja Kimmo siivoo oman paarinsa pois. Tällä finaalikierroksella pelataan peräti 22 väylää, että 7 väylän jälkeen peli on vielä ihan täysin avoinna. Pasi johtaa edelleen, mutta kakkoskortissa tehdään nyt kovaa nousua. Sieltä on nyt jo 3 kaveria ihan hengittämässä niskaa. Eli yhtään virheisiin ei ole varaa.